se on enimmäkseen valokuvaukseen soveltuva aallonpituus. Niin nyt voimme lähteä tutkimaan. Jos saisimme sitä flattia käytettyä, niin pääsemme noista optiikan roskista eroon. Ja sitä ennen lähdemme etsimään sopivaa valotusaikaa ja tarkennusta. Nyt meillä on käytössä tripletti linssikaukoputki, joka normaalisti olisi 11,5 mm apertuuriltaan, mutta kalsiumivalossa palloaberraatio on iso ongelma, jonka takia usein sitten käytetään tällaisia apertuurimaskeja. Nyt on 60 mm efektinen apertuuri käytössä, eli käytännössä kuvataan 6-senttisellä kaukoputkilla, vaikka fyysisesti se kaukoputki onkin huomattavasti isompi. Niin se auttaa huomattavasti tähän palloaberraatioon, joka käytännössä tarkoittaa sitä, eli kuva piirtyy paljon heikommin tuolta reunoilta tässä käytännössä spektrin sinisessä valossa. Noin, pääsemme pikkuhiljaa, nämä blush-alueet tulevat hienosti näkyviin. Pikkuisen vielä noin. Ja nyt käymme vähän säätämässä kameran orientaatiota. Noin, se nyt ihan täydellinen ei ole vieläkään, mutta saamme nyt tuntumaan siitä. No niin. Elikkäs voimme lähteä taas zoomaamalla etsimään sitä oikein hyvää tarkennusta. Tosiaan tämmöisissä olosuhteissa hieno tarkennus saattaa olla aika vaikeaa, mutta voimme nyt yrittää parhaamme vaikka niin auringonpilkkujen perusteella. Kalsiumin kakkoskuovalo on hyvin herkkä seeing vaikutuksella, koska valo taittuu enemmän spektrin sinisessä päässä. Niin riippuen päivästä niin saattaa olla, että tämä aallonpituus ei ole niin kiinnostava kuvauskohde, koska ei saa oikein tarkkaa kuvaa. Nyt voisimme kokeilla, koska osittain avaruutta näkyy ja tämä epätarkennusflätti ei ole oikein käytännöllinen, niin tämmöistä Daystarin valmista kaupallista sovellusta pistetään se tuonne kaukoputken eteen ja nähdään sitten, että onnistuisiko sen kanssa tämä flatin kuvaus. Nyt siellä on flatcap paikalla, niin havaitsemme, että kuva tummui merkittävästi. Nyt joudumme valotusaikaa nostamaan niin paljon, että näemme, että kuva on tämmöinen sumea, joka johtuu flatcapista. Tarkennukseen ei kosketa lainkaan. Ja sitten lähdettäisiin etsimään taas se optimaalinen valotusaika flatille, että ei liian tumma eikä liian kirkas. Mutta jos tämä nyt saataisiin, niin ja nyt on vähän hitaampi FPS-kamerakennolla, niin sen takia tiputamme tätä ruutujen määrää. Tuota näemme, että kuinka hitaasti se kuvaisi niitä, niin katsotaan, jos tämä nyt onnistuisi. Noin. Ja sitten käymme, kun tämä on valmistunut, käymme poistamassa kaukoputken edestä tämän flatcapin ja katsotaan lopputulosta.
poistettu, niin me katsotaan, jos siellä näkyy, että ei ihan nyt ole tip-top, mutta ainakin osa saatiin näistä optiikan roskista poistettua. Todellakin nyt tää pilvinen päivä ei niinku kuvauksen kannalta ole paras mahdollinen, mutta pääsemme vähän näkemään, että millaisia näkymiä täällä on tarjolla. Elikkäs siellä näkyy erittäin hieno tämä auringonpilkkuryhmä. Mehän pystymme näkemään Gaussiumin K2-valossa roihupurkauksia. Nämä hienot kirkkaat blush-alueet, jotka ovat voimakkaan magneettikentän alueita. Ja käytännössä Gaussiumin kakkosvalon tunnusomainen piirre on tämmöinen vähän hämähäkin seitteen muistuttava 8 kulmion muotoinen supergranulaatio, joka on huomattavasti isompi rakenne kuin sitten granulaatio fotosfäärissä. Ja kuten myös huomaamme, on paljon blush-alueita, missä ei välttämättä esiinny lainkaan auringonpilkkua, niin ne tulee tosi hienosti näkyviin juuri tässä 393 nanometrin valossa. Vaikka pilvet nyt vievät parhaimmat erän tästä sessiosta, niin huomaamme, että Seeing olisi siellä taustalla aika kiva. Harmi vai kun sitten ei pilvitilanne ihan matchaa sen kanssa. Ja tosiaan pystymme hienosti näkemään näitä saapuvia tai poistuvia auringonpilkkuryhmiä tai auringonpilkkuja. Juuri tässäkin kohtaa pääsemme näkemään optiikan roskia, kun venytämme histogrammia, mutta Gaussiumin kakkoskuvalossa niin myöskin protuberanssi on mahdollista nähdä. Ne eivät välttämättä ole kovinkaan usein kirkkaita, kuten vetyalfan puolella, mutta niitä esiintyy täällä. Joskus ne ovat hyvinkin kirkkaita ja johtuen tästä aallonpituuden ja erotuskyvyn välisestä korrelaatiosta, että mitä lyhyempi on aallonpituus, niin sitä parempi on erotuskyky, niin saattavat olla hyvinkin yksityiskohtaisena Gaussiumin protuberanssit. Tällä tavalla voidaan vähän tehdä kierrosta, että miten niitä näkyy. Sellainen asia, mikä on hyvä tiedostaa tästä Luntin Gaussium-modulista, että siellä on näitä suodattimia, mitkä poistavat tarpeetonta valoa ja tarpeettomia aallonpituuksia, niin juuri nämä suodattimet aiheuttavat tämmöisen tunnusomaisen hehkun aina jollakin puolella aurinkoa. Siihen voi olla tämmöisiä vippaskonsteja, että yrittää säätää sitä, missä kulmassa se on se Gaussium-moduli, mutta se on aika pitkälle sellainen asia, että sen kanssa pitää vaan oppia elämään. Että se ei ole mikään niinku ongelma siinä määrin, että se on ihan sellainen suunnittelusta johtuva piirre. Että ei ole merkki mistään niinku viasta tuotteesta itsestään. Hyvinkin usein, jos ei venyttele histogrammia protuberanssien esiin saamiseksi, niin sitä ei edes huomaa varsinaisesti. Ja mahdollisuuksien mukaan sitäkin sitten sijoitella sillä tavalla, pyöritellä tuossa kaukoputkessa sitä moduulia, että saisi ne mahdollisimman vähäisesti häiritsemään. Ja kuten fotosfäärin osalta, niin pyritään siihen, että histogrammi olisi suunnilleen 80%. Nyt se on aika paljon yli, niin pyrimme vaikka noin sen säätämään. Ehkä vielä kurkistamaan, että missä kunnossa se tarkentaminen oli. Kun on käytössä tämä Pro-versio, niin voimme lennosta säätää histogrammia, niin se usein auttaa kanssa, että pääsemme vähän paremmin säätämään noita tummuuksia ja kirkkauksia, niin etsimään juuri semmoinen sopiva tarkennus, joka on hyvin hankala usein tässä Gaussiumin valossa, että
sitten kun se on hyvin helppoa, niin on tosi huippuhyvä seeing. Nythän meillä ei ole käytössä varoflinssiä, niin siitä huolimatta se on vähän tällaista hakemista. Mutta tässäkin sellainen tietty kärsivällisyys on tosi hyvä piirre, että odottaa semmoista, että ilmakehä vähän rauhoittuu. Ja ei välttämättä kannata laittaa kauhean kovaa zoomia peliin, että sit voi olla helpompi löytää se sopiva tarkennus näin vähän pienemmällä suurennuksella. Noin. Tämä nyt saattaisi olla paras, mitä tänään saadaan aikaiseksi. Ja tosiaan saattaa tapahtua semmoista vinjetointia kanssa riippuen, mikä oli toi kalsiummodulin koko. Niitähän on eri kokoisia, niin voidaan vaikka sen takia tehdä tämmönen rajaus. Nyt Flätti niinku suostui vielä pelittämään, niin katsomme, että valotus on aika hyvä. Voidaan vähän antaa gainin ollakin siellä, niin otamme tuosta vaikka nyt 2000 ruutua. Niin huomaan, että käytössä on tämä vanha ZVOn ASI 107.8 kenno, niin se on peräti 33 tai hieman ylikin fps, niin se on aika hidas niin aurinkonkuvaukseen. Olemme hyvinkin alttiita sille, että jos seeing on heikko, että se 50kin on vielä omasta mielestäni aika hidas, mutta huomattavasti jo parempi. Ja sitten kun päästään jonnekin 80 tai 150 siltä väliltä, niin pystytään paljon paremmin kompensoimaan se, mikä on seeing vaikutus. Mutta ei ole siis mikään mahdottomuus kuvata niin huomattavasti hitaamminkin sitä aurinkoa. Se sitten helposti kostautuu siinä, että pystymme huomattavasti vähemmän näitä ruutuja hyödyntämään. Niin tehdäänpäs nyt tämmönen esimerkki. Meitä kiinnostaa tämä aktiivinen alue. On siellä joku pienempikin alue vieressä. Niin rajataan tätä aluetta, mitä lähdetään nauhoittamaan. Eli valitaan ROI, Region of Interest. Näin. Ja nyt huomaamme, että FPS onkin noussut 100:een, kun kamera nauhoittaa hyvin rajallisen alueen kuvasta. Ja valotusaika on näin lyhyt, joka myöskin vaikuttaa siihen FPS:ään. Nyt voisimmekin lähteä kuvaamaan. Otetaan vaikka 3000 ruutua, niin pystymme sieltä paremmin sitten valikoimaan näitä parhaimpia päältä. Ja kun tämä tässä valmistuu, niin käydään lounastauolla ja vaihdetaan kameraksi Saturn M8